Eduskunnassa käydään parhaillaan keskustelua siitä, mihin ja miksi käytämme ensi vuonna yhteisiä verovarojamme. Työllisyyden edistämiseksi olemme rakentaneet työllisyyspaketin, joka sisältää useita uudistuksia. Ne lyhentävät työttömyysjaksoja, helpottavat työnantajan ja työntekijän kohtaamista sekä osaavan työvoiman saamista yrityksiin. Me haluamme työllisyyspaketin avulla kääntää Suomen työllisyyden pohjoismaiselle uralle ja saada entistä enemmän ihmisiä töihin. Siksi me panostamme entistä enemmän työllisyyspalveluihin, kuten naapurimaissa tehdään. Meillä on työllisyyspaketissa 5 teemaa. Ne ovat yksilöllisemmät palvelut, palkkatuen uudistaminen, kuntien vastuuttaminen työllistämisestä, osaajien parempaan tarjontaan liittyvät toimet ja kansainvälinen rekrytointi. Sen lisäksi tarjoamme kasvun ja yrittäjyyden kannusteita. Me haluamme, että osatyökykyiset pääsevät entistä paremmin osallistumaan yhteiskuntaan ja työelämään, ja että osaamista voidaan kasvattaa esimerkiksi täsmäkoulutusten ja kansainvälisten osaajien kautta. Tähän tarkoitukseen olemme varaamassa seuraavien 4 vuoden aikana lähes 300 miljoonaa € lisärahoitusta. Kaikki tämä siksi, että meillä kaikilla olisi paremmat mahdollisuudet osallisuuteen ja osaamiseen. Oikeastaan siksi, että meistä kaikista tuntuisi entistä reilummalta.